Joo, Mikael, niin tervetuloa meikäläisen Skyrim-videon pariin. Ja me pelaillaan MyPixelissä, kyllä. Tää on MyPixel. Ja joo, jos tykkäät videosta, heittäkää tykkäystä ja alkaa kanava. Mutta nyt ei jankata tässä videossa yhtään enempää, vaan keskitytään pelaamiseen. Pelaillaan palikkapäkillä. Meillä on lightmoppi tässä, mutta mä en osaa käyttää lightmoppeja, joten se ei välttämättä ole edes käytössä. Kun täytyy, että renderdistään se on vähän liian isolla. Normaalisti mä pidän sitä neljällä. Oh. Se oli yllättävän lähellä. Me ei mitään nostaa renderedistä, se kyllä neloselle. Oho. Hyvä. Noni. Sitten mennään midi. Mitä? Oh my god, mikä bear clutch. Taas. Okei. Me ei olla vielä kuoltu. Joten se on ihan sen hyvä. Mä oon nyt pärklatsannut pari kertaa jo tässä pelissä. Mä kohta oikeesti titleen jokaisen mun Skywars-video vaan pärklatsiksi. Missäköhän se viimeinen ihminen on tuolla? Oi vitsi. Keke. Se oli siinä. Joo, kiitti. Katoitte nähdä seuraavan matsin parissa. Mun pitäisi oikeasti hankkia varmaan jotain aiheita, mistä puhua, koska mä en osaa olla hiljaa. Mä en halua koko ajan toista samoja asioita sille, tilatkaa kanavia, tykätkää ja tilatkaa ja tykätkää ja tilatkaa ja tykätkää. Okei, näytetään. Oho, älä please. Ja siis, menetekö mä just mun PR-lin tohon? Really? Älä koskaan sun kaple teille hyväksi. Lol, ei ollut kliina. Ei ollut toika. Okei, heittää kengät itsellemme vihreä. Ei ollut toika kliina. Jätävä kasa kliina, peivu. Goddammit, creeper. Putosko se? Lol. Olo kiivimiekalla. Jeke. Diskomoida. Okei. Mä en tiedä, onko se huomannut, mutta meikäläinen on tosissaan koittanut vähän semmoista uutta tyyliä nyt tämän videoajan. Eli kuten huomaatte varmaan, tätä on editoitu jonkin verran. Leikkailtu ja silleen ja... Älä mene, please, kuolemaan. Koska mä halusin ne sun PR-t. No just näin. Mutta sit mä en oo myöskään sanonut jokaisen matsin väliin, että tervetuloa tietty numero matsin pariin. Koska mä katsoin eilistä videota taaksepäin, tai niinku, kyllä tää nyt mä katsoin sitä videoa sille. Tää on muuten tosi ärsyttävän kuulosta. Etsi lopeta. Sit mä päätin, että mä lopetan. Joidenkin mä mun videot järsytteli. Mennä kliima. Joku Taber fanboy. Okei. GG, ja toivottavasti ootte nauttinut tän päivästä videosta, ja me nähdään oikeastaan jossain seuraavassa videossa, se olisi siihen asti kumminkin. Ciao!